koira Seela Jyväskylän Agility Team ry:stä. Valmistautuu luokan päättävä 69 into. Joo. Niin oli sanottu, että aika paljon kisaa mutta mulla on siinä noin kutakunkin 50. Ja Johannan ja Elmerin aika oli tässä 34.59. Tänä vuonna jää vähille. Ne ei kesällä oikeastaan ollenkaan, kun ne karsijat ja sinne välissä ei tule. Taitaa olla 4. Se nyt ihan näkyy, niin nyt rupeaa niitä hoitaa. Ennen kuin vasta aloitettiin huhtikuulla. Pitäisi ruveta semmoista, kun saa noin tuloksia, pitäisi ruveta semmoista eksaktia. Sellaisia, mikä montaa. Ja sitten hyödyntää sitä juuri. Wow!